nykyinen toimeentulojärjestelmä on aika monimutkainen ja tässä ei oikein ihminen tiedä, että mitä voi hakea ja mistä hakee. Ja sitten jotenkin se on ehkä myös eriarvoistava, koska eri asemassa olevat ihmiset saa erilaista tukea. Jos mä saisin vaikka sen 1000 euroa kuussa, niin ehkä mä voisin sitten toisaalta myös asua vähän isommassa asunnossa, mikä voisi olla huomattavasti mukavampaa kuin se 10-4. No mä oon ainakin ollut toimeentulon asiakkaana ja se on ollut silleen jotenkin tosi monimutkaista ja semmoinen raskas prosessi ja mä en ihan niinku ymmärrä esimerkiksi jotain juttuja, että minkä takia jotkut päätökset on tehty. Jos mä saisin perustuloa 1000 euroa kuussa, niin mä ehkä voisin esimerkiksi ostaa semmoisia juttuja, jotka kestää pidempään ja niinku kunnollisia, vaikka nyt talvi on tulossa, niin kunnollisen talvitakin. Positiivista on ehkä se, että se ylipäätänsä on olemassa ja se on mahdollinen, koska jos se on olemassa ja se on mahdollista, on varaa kehittää myös. Mua vituttaa se, että tää on niin monimutkainen ja ihmistä raastava. Nykyinen järjestelmä ajaa ihmisen loppuun. Olisi huomattavasti helpompi etsiä töitä tai opiskella, koska silloin ei tarvitsisi keskittyä koko aika sen seuraavan kuun vuokran, puhelinlaskun, sähkölaskun, veden tai ruoan maksamiseen, että mistä sä saat massit siihen. Siitä miettiessä, kun sä etit duunia, niin se on yleensä vähän liian myöhäistä siinä. Se on niin naurettavan pieni summa, mitä saa maksimissaankin opintotukea ja asumistukea. Se noin 400, vähän päälle 400 euroa, 400-450 euroa, ei se riitä Helsingissä vuokraan. Perustulo on jokaiselle ihmiselle kerran kuukaudessa automaattisesti maksettava vastikkeeton rahasumma. Vasemmistonuoret ajaa perustuloa sen takia, että se radikaalisti parantaisi ihmisten yhteiskunnallista asemaa. Perustulo takaa jokaiselle riittävän toimeentulon riippumatta sun elämäntilanteesta tai työsuhteen muodosta.